Petroskoin valtionyliopiston professori, historiatieteiden tohtori Jyri Kilin täytti 60 vuotta. Jyri Kilin on tunnustettu tiedemies ja historioitsija niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Hänen tieteelliset tutkimukset ja teokset, kirjat sekä julkaisut ovat kansainvälisesti tunnettuja ja arvostettuja. Jyri Kilinin tärkeimpiä tieteellisiä kiinnostuksia ovat Neuvostoliiton ulko- ja puolustuspolitiikka vuosina 1918–1941, Karjalan 1900-luvun historia, Neuvostoliiton ja Suomen väliset suhteet vuosina 1918–1939, talvisota sekä sotatoimeet Karjalan ja Leningradin rintamilla suuren isänmaallisen sodan aikana. Jyri Kilin toimii Petroskoin valtion yliopiston ulkomaisen historian, valtiotieteen ja kansainvälisten suhteiden laitoksen sekä Pohjois-Euroopan tutkimuslaitoksen johtajana. Hänet on palkittu muun muassa Karjalan tasavallan ansioitunut tiedemies arvonimellä sekä kunniakirjoilla. Jyri Kilinin jälkimmäisiä merkittävimpiä aikaansaannoksia ovat asiakirjakokoelma Karjalan työkansan kommuuni vuosina 1920–1923, jonka laatimiseen hän osallistui tieteellisenä tarkastajana ja esipuheen kirjoittajana, sekä Edvard Jylling, Neuvosto-Karjalan ensimmäinen johtaja, asiakirjakokoelma. Jyri Kilin on ollut pitkään TV-yhtiömme työkumppanina sekä osallistunut useisiin haastatteluihin ja ohjelmiin.